lyhyesti sanottuna ekologinen eli ympäristöystävällinen ajotapa sopii mulle, koska olen luontoihminen. Ja se on nykypäivää muutenkin. Taloudellisesta ajotavasta puhutaan ainakin autokoulussa ja silloin tällöin mediassakin tulee ekologisuuden yhteydessä esille luontoa säästävät ajotavat. Moni tietäisikin niksi teoriassa, mutta käytännössä kuinka moni oikeasti sitä toteuttaa? Mun ajotapani varmaan vastasi ihan semmoisen keskiverto suomalaisen Jannun ajotapaa, eli siinä ei juurikaan taloudellisuutta ajotavoissa otettu huomioon, mutta kyllä se nykyään on ihan ykkösasia. Vaikka autojen tekniikka kehittyykin ekologisempaan suuntaan, niin silti kaikki on lopulta kuskista itsestään kiinni. Nykyään autoihin on saatavilla apuvälineitä, jotka voivat opettaa kuljettaja ajamaan ympäristöystävällisemmin. No ne liittyvät suoraan auton omaan tietojärjestelmään ja sitä kautta mittarinäytöstä pystytään katsomaan, että milloin liikutaan taloudellisesti ja milloin ei. Ja sitten lisäksi kun kuljettajaa kannustetaan vielä tämmöisellä ikään kuin tietokoneomaisella pikkupelillä pitämään tietyt osoittimet oikeissa asennoissa ajon aikana, jolloin eteneminen on mahdollisimman taloudellista. No totta kai ne neuvoo, miten sitä kaasujalkaa ja jarrua kannattaa painaa ja mitä sähkölaitteita kannattaa milloinkin käyttää. Mutta se on kiva, että se ei ole vaan ajamista, vaan se on itsensä oman käyttäytymisen tarkkailua. Ja liikenteessä, jos se tapahtuu niin kuin tällaisen rauhoittumisen ja kaasupedaalin niin kuin kevyemmän painamisen myötä, niin se lisää myöskin turvallisuutta. Ja siinä on monta hyvää tekijää, jotka puoltaa tämmöistä ajotapaa. Automarkkinoiden kirjo on valtava ja monelle tulevan auton ostajalle tai nykyisellekin omistajalle voi olla vielä hämärän peitossa, minkälainen auto on ekologinen tai mikä puolestaan on ympäristölle haitallinen. Kokonaisuudessaan siitä ekologisen tekee pieni polttoaineen kulutus ja sitä kautta pienet päästöt ja rakenteelta hieman kevyempiä, tekniikka on modernia ja sitten siellä käytetään apuvälineenä esimerkiksi hybridijärjestelmiä. Mitä vanhempi auto, niin sitä suuremmat päästöt sieltä tulee. Vaikka polttoaineen kulutus näissä vanhemmissa autoissa voi olla pieni, mutta sitten siellä ei ole niitä puhdistusjärjestelmiä. Automaatin ja manuaalivaihteisen auton kulutuksen välillä on enää vaikea tehdä eroa. Elektroniikka on niin paljon kehittynyt, että automaattivaihteiset autot joissakin tapauksissa ovat jopa taloudellisempia kuin manuaalivaihteiset.